on samat kriteerit, jotka me on ollut, tämä on 8. kautta, kun ne on voimassa, ja pelkistetystihän ne on seuraavat. Yksi, pelaajan kyky pelata jääkiekkoa, ja meidän valintaprosessissahan sitä arvioi tässä 4 valmentajaa, jotka kuuluvat valmennustiimiin. He tekivät arvion kaikista pelaajista toisistaan tietämättä, joka on sitten sen keskustelun pohja numerisillä arvoilla myös kaikilla näillä kriteereillä. Sitten meillä on toisena on tämä roolisopivuus, onko pelaajalle, löytyykö pelaajalle oikea rooli. Tämä on niin kuin A-maajoukkueestakin kuulitetaan, pallollimaajoukkueiden yleisin tapa toimia, roolitetaan pelaajat oikeisiin rooleihin niin pitkälle kuin pystytään. Siihen osallistuu nämä samat 4 valmentajaa. Ja sitten meillä on tietysti tämä meille tärkeä joukkueen yhtenäisyyden tunteen lisääminen, eli mitä kukin pelaaja tuo joukkueen yhtenäisyyteen, mikä on pelaajan panos joukkueen yhtenäisyyteen. Meidän tavassa toimia, me on 8 vuotta rakennettu omaa toimintakulttuuria, ja koko sen 8 vuoden ajan, niin koko johtoryhmä, jonka koko tällä hetkellä on 12 henkilöä, he osallistuvat kaikki tähän pelaajan arviointiin. Eli kaikki 12 henkilöä jatkuvissa arjen keskusteluissa, välillä järjestetyissä, ja tarkkailee kaikkia pelaajia, ja tämä keskustelu elää koko ajan, pitkin vuosia leirityksiä, ja sitten tietysti määräaikaispalavereissa mietitään, että mitä kukin pelaaja aina tuo joukkueen eteen. Ja näistä sitten tehdään se synteesi ja yhteinen päätös. Koskaan me ei valita joukkuetta ilman, etteikö esimerkiksi valmentajat äänestä näitä 2 ensimmäistä pointtia. Se ei ole ikinä muuta kuin demokraattinen päätös. Jos päädyttäisiin tasatilanteeseen, niin päävalmentajalla on veto-oikeus, jota ei tänä vuonna ole tarvinnut käyttää kenenkään pelaajan kohdalla.